Päivää kaikille. Täällä on oikeasti aika pelottavaa olla yksi täällä metässä. Ja tämä on metässä kutonen. Joo. En tiedä millä tällä kauaa, koska tämä on jotenkin niin ahistavaa, että olen yksi. Siinä on taas se sama juttu. Hyöttömän säikön tulee olla alalla. Mitä mä nyt tein tää? Mä vaan ajattelin, että mä tuun tänne vähän aikaa tekemään tämmöstä videota. Mitä? Tämmöstä täällä nyt on. Oikeesti tuntuu semmoiselta ahistavalta, kun olen yksin täällä. Ui että mä menisin tipahtaa tonne. Jos mä olisin tipahtanut tuonne, mä olisin varmaan kuollut. Se on halvaantunut oikeesti. Mutta joo, tämmönen, että mä täällä yritän, tai katsotaan paljon tästä saa näyttökertoja, mutta tota joo. Taas mä olisin tipahtanut. Ja joo. Tämmönen. Joo. Ongelma on vaan semmonen, että miten mä pääsen tältä pois. Tai siis alas. Mä en pääse tänne alas. Ei muuta kuin pakko on ypätä tonne. Voi vitsi, mitähän tässä tulee. Ai vitsi. Tää pitäis päästä tätä alas. Okei. Nyt ollaan täällä alhaalla. Tämmönen lyhyt. Eppa.